Moro moro, miten menee? Se Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään on tallilla tää Lada 110. Ja mitä tälle tehdään tänään? Tänään tehdään tämmönen homma. Mulla on täällä tällainen jakohihna ja kiristin. Vaihdetaan jakohihna ja kiristin, koska tässä on... Mä muistelen, että tässä olisi ollut 6 vuotta olisi ollut vaihtoväli. Mut sit rupesin kooklailemaan ja katoin, että 4 vuotta on se oikeasti se vaihtoväli. Vaihtoväli on 4 vuotta ja tässä on vaihdettu viimeksi. Tuohon mä oon kirjoittanut 9/2017 ja 130 000. Ja täällä on ajettu semmonen 30 000 tällä hihnalla. Mutta on ajettu jo 5 vuotta, niin on mennyt yli. On mennyt yli, niin vaihdetaan sitten uusi. Kilometrit olisiko ollut 60 000. Et no, vesipumppua mä en nyt vaihe, koska vesipumppu siinä oli ohjeet on joka toinen. Joka toinen, eli 120 000. Pitäisi olla, tai sitten jos se rupeaa oireilemaan, eihän se ole mitään nyt oireilu, niin vaihdetaan vaan hihna tänään. Joo, eli mitä tässä pitää tehdä? Pitäisi siihen aikaan kusea käydä, hirveä kusia tää, mutta joo. Onhan tässä kuitenkin, otetaan tää pois. No mä vaihdan öljytkin tässä. En kyllä tässä videossa, mulla on tämmönen yksi filtteri ja tossa on laatuöljyt. Sama öljy tuo koneessa on tälläkin hetkellä. Ihan sama. Toi pois, sitten käännetään pyörää niin, että saa ton hihnapyörän tuot auki. Sitten tää suoja pois, sitten kirissin auki. Tän katto ja katon merkit kohdallaan ja sitten kirissin auki. Ja sitten vaan kun toi uusi tilalle ja kaikki kiinni ja kova ajo. Helppo homma. En tiedä paljonkaan kello on. Kauankaan tässä menisi aikaa sitä niinku... En mä tiedä. Kello on 5. Katsotaan jos tässä tunti ehkä menisi. Jos kaikki menee ihan nappiin. Viimeksi mä saan samaraa vaihoin sillä, katoin sen videonkin just, että miten mä sain ton pultin auki, niin siinä mä yritin startilla avata sitä, mutta loppujen lopuksi oli helpompi sitten, veti vaan ton auki. Taisin mä täältä näin, tässä ei varmaan ole tilaa. Tää voi olla, täällä on se tulppa, niin täältä näkee vauhtipyörän. Pidin vauhtipyörää paikallaan ja sitten avasin ton. Periaatteessa tää voisi olla, että vaihe päällä, niin sittenhän tää ei liiku mihinkään. Tai liikkuuhan tää, jos oikein voimaa käyttää. Vaihe päällä, niin voisi olla, että saisi ton pultin ehkä auki. Katsotaan mitä tapahtuu. Mut joo, aloitetaan hommiin. Mä laitan timelapsen varmaan käymään ja käyn kusella. Ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin, nyt on jakopäätä auki ja katson, että täällä alhaalla merkki olisi. Se on nyt kohillaan. En tiedä, näettekö tuossa hammassa yläpuolella tolleen kello 10:30 olisi toi merkki. Yläpuolella. Tää on, no toi on vääntynyt toi. Oho, toi on vääntynyt vähän se, mutta se on nyt kohillaan. Tuon löysytin jo ton kiristimen. Et sitten ei muuta kuin otetaan hihna pois ja laitetaan uusi tilalle. Ja uusi kiristin tietenkin. Joo. Ei kai chin. Tehdään niin.
Niin, nyt on koppa paikallaan. Pitää kiristää vielä toi hammas. Tai toi, mikä toi nyt onkaan. Ei toi oo hammas siinä. Vauhtipyörän toi, mikä nyt toi onkaan. Toi, mihin toi laturihina tulee kiinni. Ison hammasrattaat. Täällä pitäis olla momentti. Kato taas. Kiristysmomentti. Nokkaakseli, joko ei ole nokkaakseli. Kampiakselin kiilahinapyörä 98-109. 98-109, eli joku 100. Tää on aika hyvä tää lade, kun ei oo niin tarkkaa. Siinä on toi ruski tolerans näköjään. Elikkä joku 98-109 välillä. Katsotaan tästä momenttivaineesta. Säädetään sitä. Yhden kädellä ei oikein onnistu. Säädetään sitä. Tässä on just 98 tossa. 98, 100. Tää on vaikka 104 tosta. Sitten käydään kiristä. Tää joutuu taas. Taas joutuu rukarilla. Rukarilla tuot estää, että ei pyörittää kone. Näettekö se siis yhtään mitään kuule? En tiedä. Niin. Missäs toi? Tossahan noin kaikki on. Toi työntää tonne. No. Tavai. Ja tietää yksi varsi lisää tossa. En tiedä mihinkä sen on hävittänyt. Vittu tää irtos. Löytyisikö on vielä yksi jatkovarsi jostain? No en perkele tiedä, löytyi tämmönen nivel täällä. Yksi nivel täällä saa sen pari senttiä. Onko siinä jo? Joo. Se oli siinä. Sitten kiristää toi. Kirjataan toi. Toi. Laturi liittyy. Kirjataan laturi. Mitään kirjataan pitää olla. Niin kirjoitat seluista. Niin kirjoitat seluista.
Noin. Olisiko se siinä? Sehän olisi siinä. Sehän olisi sit siinä. Paljon meillä meni aikaa? Ei vittu, puoli tuntia meni aikaa. Ei saa. Katsotaan, lähteekö tää vielä käymään. Lähteekö tää enää käymään? Tää lähtee kot harppaa sit soimaan taas. Otta toi. Toi irti, niin älä harppaa sit soimaan. No, siinähän se käy. Toimii. Joo, että sellainen video tänään. Jakohiino vaihtu, pitää tuohon vielä tarra laittaa, kilometrit kattoo. Joo, ei mennyt kovin kauan, puoli tuntia näköjään. Aloitin 5 ja kello oli 5:30. Ei saatana. Pikku homma. Sitten mä voisin periaatteessa nyt vaihtaa öljyt. Se on sitten toinen video. En mä tähän samaan videossa vitti ämpätä. Et joo, tehdään niin. Teikachi! Mä vähän pitää siivota noi työkalut pois tosta. Pitäisikö laittaa heittää toi hiina tuonne takakonttiin talteen? Jos sattuu vaikka hiina mennä poikki, niin se voi vaihtaa vielä. Toi suoja, no suoja... Pitää katsoa, että tää on aika löysää tää kaasu. Kaasuvaihde, tät vois säätää vähän se tiukemmalle. Öljyt niinku niin on vajaa vaihtaa. Pitää vaihtaa, niin... Joo, ei kai chiin. Ai niin, tän vois yrittää työntää takaisin tänne tulpaan. Tänne näin. Tuo pitää varmaan puhumesseli vähän näyttää. Meepäs kuule. Meniks? Menihän se. Vauhtipyörän toi suoja. Joo. Nyt on tehty. Puoli tuntia meni jakopäävaiossa. Ei paha. Ei paha homma tällaiseen autoon. 8-venttiilien kone, niin se avaa vanha pois uustilalle. Mut joo. Ei kai siin. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa. Ciao.